Otaks mä kokonais? Joo, varmaan. Joo. Käännäpä sivuttain. Tää on nyt se kääntyy. Tossa. Oi. Oi, nyt se on hyvin. Niin jo. Poseerauksia. Sanokaa teki ekana. Bileet. Nyt noin. Saa. Lara, tule pois. Lara, tule pois. Oho, oho, oho. Oho, oho, oho. Oho. Mitä? Mitä? Haluatko sä leikkiäkään? Onko se vähän ihan? Niin. Haluatko sä leikkiä myös Vaistauks niinku koiratkin nuoremmat ihmiset vai en mä tiedä. Painiksä? Paini. Kipeilläkin. Tässä multa tuli yhdet pissa. Jättää kaikki muut. Nyt sä oot niinku ilkeä. Oi. Eiks sä herättää ne? Oi. Sä oot tissiä. Aika jännää. Herätitkö sä nyt ne kaikki? Herätitkö sä ne kaikki? Ja nyt sä menet itse nukkumaan. Ui! Tuntuu sun vähän hampaat siellä. No ei kyllä kauheasti. Jotain siellä. Onpa selkä. Ousku ihastui tähän rauhalliseen. Se on kuin herkku. Miniherkku. Niin. Tämähän just hurmas sen Clive. Ei kun ton Lauran veli. Lauran veli, joo. Oi, kieli näkyy sieltä vähän. Ja nyt mun mielestä oikeesti kaikki on naamastansa aika sulosia, että ei niinku pikku myös. Kukas tää nyt? Tää on myös pikkapoika. Niin. Tää mun mielestä on ihan aavistuksen lyhyempi, niin kuin näyttäisi nyt Joo. tuolta romolta, mutta Hyvä. Manu. Koko ajan takapäitä vaan kuvassa. Ei kamera pysynyt sun mukaan. Lasku rapsuta mua. Sä halunnut. yksi tuolla takana. Se on siellä tuossa takana. Tää on ihan koko.
kun on just tälleen raajattu sitä. Onko joku pisu vai kakka? Vai onko liukas lattia? Joo, näyttää liukaa vielä kauheasti käy. Nyt tässä maton